Ừ, lên tùy tay vào. Ja ja, maratonprojekti jatkuu. Tänään olisi taas vuorossa lenkki. Viikko sitten käytiin viimeksi. Se oli eka juoksu. Tai osittainen juoksu. Tuntui hyvältä, mentiin 8 kilometriä. Tänään mennään sama lenkki. Viimeksi juostiin noin 50% matkasta ja tänään veikkaan jotain 75. Vähän harjoitellaan taas sykealueen pitoa. Ja katsotaan miten kulkee. Mä veikkaan, että kulkee ihan hyvin. Tää on kiva keli, niin mikä siinä painellessa. Kerta viikko on hyvä. On ollut hyvä tahti, koska tässä on palautunut nyt tosi hyvin. Freesinä liikkeelle ja oikeastaan melkein oottanut tätä lenkkiä vähän innoissaan. Tänään meillä liittyy seuraa yksi lisätyyppi. Katsotaan, vetääkö hän päätyy asti. Elokuussa olisi maratoni, tai puolikas maratoni Turussa. Sinne tähtää. Katsotaan miten käy. Aloitetaan varmaan taas vähän lämmittelyllä, eli kävellään ja sitten juosta. Tänään vedettiinkin sitten koko lenkki juoksua. Tuntui ihan hyvältä. Meni joku 4-5 kilsaa, että rupesi niinku tuntuu kevyeltä, mutta hyvin vedettiin. Pakko sanoa, että hyvä fiilis. Eli me menettiin kilsa, käveltiin alkuun. Se oli vähän turhaa hidas. Ja sit juostiin 6 kilsaa. Ja sit käveltiin kilometrin loppuverkkani. Viimeisen kilsan, kävelykilsan jälkeen, loppuverkan jälkeen, niin tehtiin pienet venyttelyt. Niin taas hyvä fiilis. Niin se olisi sit vaan aamupalaa pöytään ja viikon päästä uudistuu.